vielä saisi pallon päälle. Se oli ota se, Ere! Eli se on maalille vaikka ykkösellä. Ja Jere sun henkula siellä omaa. Siellä oli usuja siinä pressin mukana. Jere, me alas! Alas! Emme alemmas! Emme!
se pallo! Nouse Jere! Nouse Jere! Nouse, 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 nouse! Loistava pallo! Hyvä yritys, jätkä! Loistava! Ota Jere kiinni se, ota kiinni se! Nouse Jere! Nouse, nouse! Pela, pela! Mene vaan! Ota vaan! Ota vaan kiinni! Tuu juomaan, täällä on vettä. Hei, Jere. Come on!
Näin. Tiedätkö, että monet tekee virheenä? Näin. Tiedätkö, että monet tekee virheenä? Hiljaa.